ba? To nie basta. Może nie o to. Mi se mola. Thank you.
Apo, rakı. Apo. Ama pois! Mitä tällä se pois? Katsotaan semmonen munat ainakin. Aa, tää on tää lintu täällä. Mitä mä tarvitsen tänne? Jaa, se on tänne. Mun pitää mennä sepätä tänne tänne. Mä voin ottaa näin. Jaa, nyt mä oon nyt haukka siinä. No niin, mä oon nyt. Mitä kai tästä? Sitten mä otan kyyti.
Tietysti mutta oikein reitin, vaikka ne pyrky sinne. Mikä tuokin? No tuolla on muuten muna. Mitä mä tonnekin pitu päin? Tuolla on muuten muna. Mitä mä tonnekin pitu päin? Häh? Mitä mä tonnekin pitu päin? Jaa. Ali mun pitää. Mun. Wow. Tällä se mulla. Tällä se menee sitten. Varmaan ylös varmaan pitää mennä. No niin, voi vittu mitä mikä mulkko. Mä yritän mennä tuon vihdettä. Vielä kanssa on tuommoisen nahdolla. Ei okei. Mä ajattelin lopettaa vitsi sen siitä itse myös kikki. Ajattelin joko kokonaan tätä tiliä, laitan kokonaan tätä tiliä, niin siitä itse jokas kikkiä pelaamaan. Tämä vitsi on ihan perseestä. Ottaa siitä itsekin siitä kikki. Kaikki muutkin siitä, niin siinä itsekin myös kikki.
Vittu ihan perseestä. Vittu ihan perseestä. Koko vittu ihan perseestä. Vaka tuo. Mitä voi näitä varmaan tehdä? Vaikka mennä. Come on! Wait, mitä paska? No niin, vittu.
일단 밑으로 다 잡아야지. 엄마야, 밑으로 다 잡았어. 나 빨리 걸어. Mitä vittu, mä en, mitä mä en vittu pelaa aina. Tää pelata, mä pelata, mitä mä en pelaa. Tää on ihan paska, tää peli on ihan paska. En pelaa vittu tätä paskaa. Ja nää vaatii kyllä peliä nopeasti. Tää en oo mistään kotoisin. Ihan hirveä.
No niin, pakko lyödä. Mm-hmm.
나네. 아니 왜 있다 이렇게 하면 껄미 담을 수가 없잖아 없다다 됐어 너 이러면 떴다 아니 됐어 뭐냐 너 Fuck, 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 I'm not going to go back to the school. I'm not going to go back to the school.
Ah, mira, me está comiendo, me está comiendo. No, ni he visto. Es el pavo, es el pavo. Es el pavo. Es el pavo. Mira,
아니 닌닌자 何ビット開けてるかかかけこれかかけこれかだあのにビット。Wait a minute, miss me! Nani, what's in the mock? Nani, I have a fucking lyric over here. Visit, okay. Ah, yeah, you're still. I'm just going to call me. Call me. Okay, call me. そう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 
Yeah.
아니야. 그래. 나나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 
Fuck me! Come on. Yo, you can come with me. Nani vittu? Voi vato, voi vato, vattu.
Ah, nee, Jost. Ja, ich muss gucken, was ich jetzt am Ende ist, aber genau, ja. Oh, nee, nicht. Oh, nee, nicht. Oh ne, bitte. Oh ne, bitte, mi cambiamo bocca. No, ne, bitte, vedi che tu hai l'attica, l'ho mai mettato, mi sta mettendo su, mi ha fatto la prova. Ma come ti metto, non mi sta mai uscendo questa cosa. Non mi sta mai. Picchia stata la vita. No, ne vuoi vito o pittura, non mi dai. Mene pede vitolla. Kuulua on korkein, kun monikin monen jo toisenkin kuulokin tärjätä sitä yhdessä. You motherfucker! Ketä tulee? Who next? Who next? Kuka tuossa? Tuossa vielä? Tätä ei ole satana. Tuota ne saa pataa. No niin, vittu. Vittu, jätkää lyö, kun mä sais kiinni. Jätkää lyö, niin vittu. Fuck. No niin, se on suomittu sun syys, vittu. Mutta se on tosi suomikas. Vittu, mun piti mun piikkeen. Jotta lämmin tuon appuneita, mutta tuon lämmin.
Fuck you, man. Fuck. What the fuck, man? Vielä tulee. Sprukka. Nyt on kun musiikkaa näkyy. Jätä. Tässä menee koko ajan energiaa meni. Tässä menee koko ajan mennä vaan, että ei tota voi. Tässä menee koko ajan enää vitusti ei tota voi muistaa. Yes! Uhuu! Ennä jää läpi! Se oli siinä, se oli läpi. Se oli siinä. Läpi. Voi niin vittu. Tää on kadu viime kenttä. Mitä me aloitin olla mä loppus jo. Mä pitän kenttä. Jää vielä kun viime kenttä. Ei kuule ei tuo onnistu vaan näin. Ei kuule ei tuo onnistu. Mun taidoilla. Mitä vittu? Just näin. Mä olen mennyt. Mutta on aika vähän vaikea. Viimeinen elämä. Tää on
viimeinen, kun viimeinen, kun viimeinen, me kontinuoi meno. Eikä vaan ennen muuta varmalle peli, ennen muuta varmalle peli. Page. Ei, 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 se takana. Ei, ei, mäkin. No niin, vittu. Ehkä vielä yhdeksi nopeutuu vähän. Miten tänne tuli tänne putukkaa kohtakin, kun on vanha läjäys? No niin, jotta mennään vittu alas. Totta kai pentuu koko ajan kaikkea. Ei, ei, mitä minun pitää nyt tänne tätä maiksiin. Mitä järkeä? No niin, että meitä tavoita millään, ei tätä voi voida tavoita millään enää. Yes! No best! Yeah! Se oli siinä. Ja läpi. Huhhuh. Ja läpi. Tuli siinä, eli jää läpi. Oli siinä. Jää läpi. Voi pelkää. Vaikka ne.
se oli siinä. Kiitos kaikille. Olipa. Se oli siinä. Next. Olipa muuta helppo. Ikinä läpi palaa muuta tommos. Ikaikata toinen sana läpi palaa. Kovaa teknoa. Moi Ratkon! Nätkö mun mahtanut, mutta äsken mä menin, mutta nopeakoni muuten läpi.
Muy salón, te callé. Esta casi tiene que salir normal. Como te estoy hablando, te voy a enseñar mucho tarde. Tata, näkö muuten master, mä pääsin läpi muuten, äsken nopeakin muuten läpi.
Mira, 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 tää peli on kyllä aivan hirveä peli, pakko vaihtaa kyllä. Ei tää ollu mikään hyvä. Tää on hyvä, muuten hyvä, mutta vähän liian tylsä. Ota muuta peli. Muuta hauskaa. Hoho, laitan toi työ parempi.
Parfait. Pas pour un fait. Aïe! Bitch. C'est bon. Yeah! Ouh! A win! Missä on tää Sonio Vatti oli siinä ja... Vittu se rakapalleppo ihan paska. Se missä on Sonio Vatti on siinä ja... Ketä muuta siinä oli? En muista nimiä, mutta se on ihan perseestä. Se on ihan perseestä. Ihan paska. Nähty senkin. Mä kysyn. Voin mä katsoa ne vartavakat. Mitä mä katsoin jotain yhtä näitä? Menee liikaa peliaika. Neljäkö sitten, kello on kuulee, neljäkö on sitten karaoke laulantaa. Laulantaa sitten siellä hyvää syntymäpäivää biisi. Tää on sellaista vaan muuta laitaa muutakin kappaleita, neljäaikaa. Täytyy nyt, siksi aikaa tavallaan, että minkä me pantaa kelotaan neljä, silloin hyvä voi olla uuden levän, ja sitten on silloin sitä teikkoa kanssa karaokea neljä aikaa.
ターターの方を。ターンの辺のセコッパイ。ここはここは倒れた。ここからあんたな、逃げるよ。ここはあんたいるよって。ただ、やめてた、覚えた。おほー待って、エリカスウィークやってなはる。ちょっと進むところも覚えなかった。走ってね。イエス！おいで。うふぅー！エヌボットのおたるなんだもん。To leave it right in the mouth, right in my time. I can't get the bit. Yo, yo. Let me see it. Let me see it.もっともめっちゃ早いわ。ああ、よ。ふふふ、みんな。まだまだ、見た。おっぱいやさあかな。かかってくれ。おっぱいやさあかな。You don't give me.
Ah, jatkaa ampua kovilla. Sattuu, sattuu se vittu. Vati jee. Oikein vaan vasemmalla. Varmaan vasemmalla. Aika. Samanen, samanen, samanen koira. Miten koiria lyö? Vaikka on paljon pitkinen. Hei, mikä, mitä tässä oli pääsee? Ai, mitä tänne pääsee? Mä haluan tuon. Mitä ne pääsee pois? Anta, ohja, ohja, ohja. Ohja, haluukka. Tämpä jaa, niin joo, se on hyvä. Jätkään punilla minun sanat siellä, kun perseit. No niin, vittu. Oho. No niin. Mennään johonkin tuotaan. Mulla on mitään mihin pitää mennä. No niin, vittu. Entä,
Sinne meni sit, se oli sit, ei noin, mulla ei mitä vaivaa. Ja alusta. Melkein. Näin kyllä, kun mennään tänään näin. Mä tuon. Mitä tästäkin saa päästä ihan oikein? Mitä tästä vittu pääsee saatana? Joo, ymmärrän, mitä pitää juosta. Mitä pitää nekään juosta? Hyvä minä. Hyvä minä, heti mä tämän. Hyvä minä. Hyvä minä, kun heti tajua. Siinä meni omera. Jätkään pois, että olisi hyvä teolla. Mä menen myös suoraan. Annenkin mä jääkin ylhäällä, onko ylhäällä mitään. Onko täällä mitään? Mä saan jotain aika iso tommonen tuolla. Mitä täällä on? Mitään täällä? Oho.
Se kumpa sä tapetan? Oikealla vasemmalla. Ei tonne aina. Aha. Mitä vittua? Bitch. Mitä
아이고 A win! Non è vitto. No, non è vitto. Ma come
No need. I held a coin up before. Yeah, fuck comic book. Fine, we're making a pack in it, right? I'm trying to have a friend to the top of it. No, mi chat! Tu me detto tanto niente, ma vuoi mi male? Vuoi mi tanto che gruppo? Ja, allora, io quindi alussa. Alussa, joo, just. Mä en kohtaa, mä voin kohtaa yleensä kohtaa. Mitä mitä? Aina kaikki alusta. Mä oon jo. Tuolla on mitta, mä kävin tuolla jo. No niin, on vain tyhjä tosi.
そうねなあ、見たら見えんだ。そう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 そNo niin vittu, no niin, se oli siinä, se oli se game over, se oli siinä. Hei, penäpäistöpäläpistä, no niin, voi. Ei tullu mitään tästä, ei tullu mitään, ei päästä lopeta. Se oli siinä. Ja paskapeli, olipa muuten, olipa paskapeli. Ei tullu mitään tästäkään. Kokonaan tuota. Come over here. I'm coming for you. Fuck me. Ammutaanko? Ei ammuta. Kampuu.
ya sin hacer nada, mucho y no se nada. Antes de todo, así. Lo tocamos acá. No, いたしな、もしいな。もうこれはもう、ちょっと待ってから、これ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 
Mitäs sinä siinä ammut? Vito kova peli. Ai tämä. Muutama. No, tää on vahva peli. Thank you, ja mun pitää äkkiä mennä ulos, kun en ole pommeraajia. Just. Mitä nyt sekin onnistuu? Sekin on tietysti. Se on hyvä idea. Me kykkä. Kykkä. Hyvä, en mitään, miten täällä kykkä menee. Miettä vaikka, en tiedä minä vaan, voisiko me kykkä. Kakkapelle. Aa, tää kiertää täältä. No joo joo joo, hyvä idea. Hyvä minä. Ei, mitä se on kulkua. Minkä helvettiä?
Ehkä on kulku mulla minuutta aika mennä ulos. Pappa mahtoo! Mitä on tulossa vielä ulos? No mennään, mitä on päästä, mulla vielä lopita tätä vaan kiinni. Tätä minkä päin. Joo, ei mitä järkeä? Kun näitä pääsee niitä. Muuten kyllä olisi mennyt, mutta ei tätä läpi rikin. Tää oli ihan vaikea. Minä sanon, että milloin tässä kykkä? Kun nyt on messat. No niin, nyt on koko nimeni tiltti. Mitä on paska tänne? Niin, heitä tiltti. Mitä ei tosta? Mä en katso. En tiedä, meitä nyt mitä tässä mennä. Kun jaksa. En tullut. Tuo peli on ihan tylsä. Mitä tuolla? Ei muuta tapaata. Tuo on vähän tyhmää. Mä en tiedä, mitä tuolla pelata. Meidän tuo jumi. Kaikki tämmöinen kykkyy. Mä en tiedä, tässä on tuo ykätasohjaamme. Tämä ei ohjaamme kykky. Mä tiedä, mitä mennyt tuossa. Ei se muuten vaan läpi. Mä en muuten ikinä päässyt tuosta. Okei, mennyt. Nyt mitä paskaa. Hän on pelannut, kun mä en tiedä yhtä, mutta ei toimi toiminnäkään, että kykkynappi. No. Nyt tuli ensimmäinen pelolla. Nyt tuli. Se toimi. Pitäis laittaa uudestaan. Tämä meni jotenkin tiltti. Aletaan tätä uudestaan. Minä toimin ilmatiin, toimin jotakin jumiin. Äsken kyllä palttaa tuon pelin päälle. Kokeillaan uudestaan.
No niin, nyt meni päälle. Nyt on sinne joku vikaisikin. Nyt pitää ottaa ihan laittaa uudestaan. Tätä matkaa. Vähän katsotaan, sitten täytyy lopettaa live. Tätä vaikka. Sitten ei kyllä lopettaa live. Tätä vähän aloin alku. Jonkun aikaa. Kun 4 kamalla on tuo karakteri, täytyy lopettaa sen ennen 4.
Kohta kuolee mun äijä. Thank you.
Quizás que están, vamos a ver. No, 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 mutta kun katsotaankin, että laitetaan näitä raideja, sitten kun neljä katsotaan sitten uusi liiva, karaoke liiva, niin enää katsotaan, laitetaan jollekin raidi. Katsotaan, mitä siellä olisi paikka. Mennään katsotaan, radata joku. Mennään katsomaan, kun koksaa ketään, ketä se olisi. Radattavaa. Mutta palataan tuossa neljä aikaa uudestaan. Karaoken parissa. Ja mennään tuonne Sadihuulla vaihteeksi. Mutta mä palaan tätä sitten illan myöhemmin. Palaan tätä 4-8 uudestaan neljänkin kiittajilla. Palaan tätä 4-8 karaoken parissa, mutta nyt kaikille oikein hyvää. Tunnin päästä nähdään. Mutta palaamme tuossa sitten 4 paikkaa karaoken parissa. Nyt kaikille oikein hyvää illan jatkoa. Tavataan tuossa 4 paikkaa karaoken parissa. Moi. Morjes kaikille. Nähdään.